näin, että jos tulee pakkasin, niin ei tuo jääkierros ainakaan pääse lahvistumaan. Sulaa sinne, jos tulee pakkasin ja vähän vettä tulee sinne pohjalle, niin sinnehän tulee jäätä painetta. Urakon jään tuolla esiin, niin se jääkin lähtee sitten sulamaan. Suottosana, niin siinä tapauksessa tulee edes koskaan tiedä, että tuolta yläkerrasta tulee kiertäminen vähän plussaa. Ehkä pieniä pakkasin, mutta ei mitään kovin pakkasin ollut, vaikka se on ihan hyvä. Se niin toivoo, että nuo jäät sulaa.